Remo täällä ja tämän Franchise Mode-sarjan, eli Oilersin johdossa jakso 14, jossa ollaan vuoden 2020, eli vuoden 4 pudotuspelejä odottelemassa. Edmonton Oilers sijoittui NHL-runkosarjassa kakkoseksi ja voitti oman divisioonansa ja sai näin ollen vastaan pudotuspelien ensimmäisellä kierroksella San Jose Sharksin. Omalla joukkueella aika hyvät lähtökohdat lähdettäessä pudotuspeleihin. Mä otin tuolta ton automaattiset maalivahdinvaihdokset pois äskettäin. Ja ei loukkaantumisia tällä hetkellä, mikä kuvastaa kyllä sitä, että nyt ollaan iskuvalmiudessa aika hyvin. Tossa näkyy nuo pudotuspelisarjat, mitä tällä hetkellä on käynnissä. Ja piti heti tähän heti alkuun muistaa katsoa nämä joukkuetilastot viime kaudelta, kun viime videossa katsottiin nämä pelaajatilastot, kun Connor McDavid voitti NHL:n runkosarjan piste- ja maalipörssin samalla kertaa. Ja piti katsoa ne tarkemmat tiedot tästä. Eli nämä kaikki neljä joukkuetta, mitä tästä Tyynemeren divisioonasta selviytyi tänne pudotuspeleihin, niin ne on kaikki aika kovia. Mutta sitten kun katsotaan kokonaisuudessaan, niin joo, 112 pistettä Edmonton ja San Jose oli molemmat aika karkumatkalla suhteessa muihin. Karolaina ei päässyt pudotuspeleihin, koska Itä oli näköjään noin kova. Ja täällä vaan Tampa pääsi kuitenkin sitten, no just. Devils, runkosarjan viimeinen ja näin ollen paras mahdollisuus johonkin hulluun äijään draftissa. Runkosarjassa vähiten maaleja Devils, eniten maaleja kahden maalin erolla Filjiin. Edmontonilla eniten maaleja runkosarjassa. Ja sitten päästettyjen maaleja niin kolmanneksi vähiten, jaetulla kolmanneksi vähiten, samalla San Josen kanssa, mutta on siis kovat puolustukset molemmilla vastassa, mutta Edmonton teki huomattavasti San Joseita enemmän maaleja runkosarjassa ja Ottawa päästi eniten. Dallaskin pääsi jopa pudotuspeleihin, vaikka päästi noin paljon maaleja, mikä nyt sinänsä on vähän kummallista. Ja YV-prosentti Edmontonilla liigan kolmanneksi paras loppujen lopuksi. Ja heikoin oli Vancouverilla, mutta sekin pääsi pudotuspeleihin kuitenkin. Ja alivoimaprosentti liigan heikoin Tampalla, mutta sekin pääsi pudotuspeleihin. Ja Edmontonilla kahdeksanneksi huonoin alivoima liigassa, mutta voi voi. Ja Calgaryllä paras. Missäs muuten San Josen alivoima? No ei se kyllä mitään eliittiä ole, että siihen pitäisi nyt päästä iskemään. Kotona Edmontoni 28-11-2, eli paras kotijoukkue liigassa on Edmonton Oilers, ja ylivoimaisesti paras vierasjoukkue, ja sitten tietysti St. Louis, kuten tuosta vähän kattelinkin jo, että näinhän se on kyllä pakko ollakin tässä. Ja losi heikoin vierasjoukkue, Ottawa heikoin kotijoukkue ylivoimaisesti, ja kuntapuntarissa Edmonton ja San Jose on, oho, samassa kohtaa. No, sitten katsellaan, että eikö mä laittaa noin hinnat jo kaikki. Mä muistaakseni ehin laittaa aika lailla kaiken näköistä kamaa kuntoon jo valmiiksi. Otteluliput, niin mun mielestä nämä on kaikki ihan kunnossa täällä, että ei niitä tarvii räknätä sen enempää, vaan katsotaan ja muistutellaan nyt tässä ekaan peliin mentäessä, kun katsotaan täältä, että joo, simuloi se AHL-joukkueen ottelu vaan, niin katsotaan nämä aloituskentälliset täältä näin, eli voimasuhteet on semmoiset, kyllä tää San Jose nyt paperilla ainakin pitäisi viiä. Meidän tiimissä Puljujärven J89 McDavid Rysaitel, kuten muistuu edellisestä videosta, Nugent Hopkins, Sam Bennett, Anthony Duclair, Bertsi Hanzal, Brown, Dalcolle, Petain ja Rade Koonin on kyllä biisti. 86 overall ja silti rooli kolmen viimeisen ketjun hyökkääjä. Nurse 86, Kleppun 88, Liljekäri 89, Puljotti, Ruoa ja Jukka Selänne. Ja maalissa Ilja Samson 90, Suppan 86. Ja sitten vastustajalla Martin Jones 89, Datsuk 81. Eli aika, molemmilla aika tasaväkiset ykkösmaalivahdit. Eli ei siitä sen enempää. Niillä on joku Pääsioretti siellä. Pääsioretti ykkösketjus 89, Couture, Goldobin kokonaisuus on huono, mutta silti siis tää takoo maaleja kuitenkin aika kovalla tahdilla. Ja kuvastaa sitä, että se on 85, mutta rooli kakkosket hyökkäyksessä on niin offensiivinen. Timo Meijer, Hertel, Pötker, kolmases Nieto, Noah Gregor. Mites tää on joku asennejuttu, ei kun, onks se niin vanha jo tää Pavelski, en mä tiedä, miksi se on noin huono. Varmaan ikä tai sit asenne. Ja pakistossa sitten vielä, no Burssi on vielä ihan ok, mutta kyllä sekin on tullut alaspäin, kyllä se iästä johtuu varmasti. Julius Bergman, Müller, Brown, Dillon ja
Camper, tämmönen. Kyllä tässä katsoo, niin sekä hyökkäyksestä puolustuksen osalta, niin kyllä meidän tiimi on paperilla joka paikassa parempi, sanotaan nyt vaan tässä nyt näin, jotenka lähdetään simuloimaan tätä ekaa kierrosta San Joseeta vastaan ja odotellaan sitten AHL-runkosarjan päättymistä tuossa hetkisen kuluttua. Siellä on vielä muutama peli jäljellä ja sielläkin AHL-joukkue johtaa omaa divisioonaansa otteluun numero 1. 11. huhtikuuta 2020. Ja tästä lähtee Edmontonin pudotustaivalla, ja aika hyvin alkaa. Joo. Että näin. Ekan erän jälkeen vaan 2-0. Joo, damn! Toisessa erässä Puljari Bärsidal Kolle vaan pamauttaa. 3-2 johtoon yhtäkkiä. Se oli shokki alku, mutta tää joukkue näyttää, että kotona kyllä sieltä takaa tullaan, mutta entäs kolmannessa erässä sitten ylivoima? Ja näin, näin. Mutta Duclair vastaa saman tien. Tää on kyllä varmaan, jos miettii, että tää on kyllä varmaan aika viihdyttävä peli, jos tämmönen niin kuin oikeasti olisi pelattu jossain vaiheessa. Mutta viimeisellä minuutilla, jos nyt ette sä antaa sitä tasoitusta, niin otatte tästä. Hyvä, voiton. Näin, 1-0 avausottelusarjassa Duclair Bärsidal Kolle tähdistössä. Ja tästä jatketaan ottelu numero 2 kotona. No mitäs nyt Duclair? Toiseen peliin, sieltä tulee vielä yksi toiseksi viimeinen runkosarjaottelu AHL-tiimille. Ja sitten. Sitten onkin ottelun 2 vuoro. Ja tästä olisi kyllä aika optimaalinen tuo voitto. Nimittäin 2-0 olisi ihan jees. Ekan erän jälkeen 0-0. Toisen erän jälkeen 2-0. Hans Alner Nugent Hopkins pamauttaa 2-0 johon. Nyt jos ette vaikka menettäisi sitä tässä. Aikaa on vielä rutkalti. Vedot aika tasaisesti, että voisi kuvitella, että San Jose ainakin yhden maalin. No niin, joo. Ei ne kyllä ne tasoittaa. Kyllä, ihan varmasti. Kone on kone. Ja kone tietää, että tästä nyt ei niin helposti tule 2-0 johtoa, vaan tulee pääsyöretin. Kavennus kolmannessa erässä ei riittänyt, vaan siitä napsahti ensin akun lataus. Ja Ilja Samsonov näytti taas, että mitä on herra miehiään. Ja Hansa altaisi tehdä voittomaali, oliko ne? No toisen maalin se teki ainakin niistä kahdesta, että mulla on kyllä ihan 50-50 chanssi tässä kohtaa. Jotenka. Sitten matkataan vieraisiin AHL-runkosarja tiedään päätökseen. No, ennen sitä meillä on kuitenkin ottelu numero 3 jäljellä. Ei ole vielä tullut mitään kummallisuuksia vastaan. Jotenka sitten lähdetään pelaamaan tätä vierasottelua. Kolmas ottelu. Otetaan taas maalit sieltä, niin. Ja ekan erän jälkeen vieraissa Edmonton vei muuten vedoissa ihan huolella. Mutta silti San Joseen Melkel Carson, joka ei ollut kyllä eka maali näissä pippaloissa sille jätkälle. Katsotaan tää toinen erä nyt vähän hiljattain. No eikä katsota tosta noin. Ja siinä tuli vuoroin. Ensin kolmosentteri Gregori, sitten Kooni nelosketjusta. Mutta lähdetään tästä nyt kolmanteen erään sitten kirimään, koska nyt tässä nyt ainakin vedojen suhteen, no Sanho se nyt ottaa kuitenkin tässä pikkuhiljaa. Eipä otakaan, kyllä me saadaan yhä enemmän vetoja aikaiseksi. Pitäisi vaan saada se maali nyt tästä ylivoimalle tasoitus. Nick Petan ylivoimasta kakkosyyveltä. Ja siitä heti perään nyt on Hopkins, mitä oliko siinä peräkkäistä ylivoimat tai jotain, en mä tiedä, mutta sitten Timo Meijer ja Wingels. Joo, kyllä nämä pelit on ainakin varmaan kivaa viihdettä, jos nämä olisi ihan for real, mutta ei nyt tässä kohtaa. Vetoja vietiin, mutta nyt näyttää kyllä siltä, että kotijoukkue on kaventamassa ottelusarjaa 2-1. Kolmas erä 2-2. Se meni vähän vuoroin puolin ja toisin. Kotijoukkue varmasti tyytyväinen tähän sitten.
Merkel Carsonilla on, miksi sillä on tuo vanha pelaajakuva yhä? Neljä maalia Samsonoville ja hävis vedot, no. Jahas, tää on loppu pudotuspelisarjan mittainen. Nonni. Sinne meni selänne. Se meinaa sitä, että me nostetaan ylös. Sboril sama kokonaisuus loppujen lopuksi, niin en mä nyt tiedä, onko siinä nyt niin semmoista ihmetystä. AHL se tietysti koskee huomattavasti enemmän. Joku 70 kokonaisuuksinen Kael Fleury joutuu laittaa siihen. AHL:ssäkin kyllä tää kalusto on kyllä törkeen kovaa tällä hetkellä. No niin, takas täällä ja mulla on tän nauhoituksen osalta 40 minuuttia aikaa, joten käytetään se hyvin tässä näin. Useimmat sarjat näyttää aika tasaiselta, siellä ei oo, tai no, siellä on muutama 3-0 mahdollisuus, mutta toistaiseksi niitä nyt ei vielä ollut, koska peliäkään ei ole niin paljon vielä pelattuna. Yksi loukkaantumisesta tuli tossa, mutta tuskin se nyt niin haittaa, kun se yhtä hyvä jätkä käytännössä tulee tilalle paikkaamaan. Nyt AHL-runkosarja kuitenkin pitäisi päättyä. Ihan justiisa. Ja AHL-runkosarja päättyy. Ja sieltä tulee vastaan ekalla kierroksella San Diego. Katsotaan sitten vähän noita AHL-statsia nyt tässä ihan huvikseen. Tässä siis vielä tämä NHL-pistepörssi, kuinka siellä kävi. Ihan hyvin, jos sanotaan, että 5-60 pisteen jätkää siellä. Mutta täällä niin Julien Gauthier, Glenn Govdin, aika kovia lukemia kaiken kaikkiaan. Ja kai se on toi 68 ottelua on se maksimi nyt taas, että Gauthier oli yhden pelin loukkaantunut, Dvorak 2, McLeod oli NHL:ssä ton ajan suurimman osakseen, kun se oli noin vähän pelattuna, samoin Ver, samoin Zboril, ja sitten Doug McCormick oli Viltissä. Selänne nostettiin NHL, Fleury oli Viltissä, Kruuna oli Viltissä. Lopultako vaikuttaa siltä, mutta joo, Hutchinson lopulta, Kindoin ja Hutchinson molemmat 80 kokonaisuus, niin Hutchinson lopulta vähän enemmän matseja siellä, ja molemmilla identtiset prosentitkin vielä siihen päälle. Oho. Ja sitten itsessään koko liiga. Verhaeg voitti. Gauthier tuli tossa. Ja taisi jakaa, kyllä. Gauthier jakoi AHL tämän kauden maalipörssin voiton vaan 26 maalia. Sanonut kyllä, että yllättävän vähän. 88 syöttäminen Embrichillä. No eipä ihme, että voitti syöttöpörssin noin ylivoimaisesti. Filip Gustafsson, se on vasta 21V, se on kakkosmaalivahdin roolissa, eli kyllä toi ihan hyväksi, ihan ok. Peluriksi kehittyy varmaan. Kattokaa nyt tätä, Andrei Vasilevski on AHL:ssä, koska se on Kolumbukseen kaupattuna. Tää on kyllä niin huvittavaa, sitä on kyllä niin älytöntä. No onhan se kyllä törkeä hyvä AHL-tasolle, siitä nyt ei kyllä pääse mihinkään. Täällä on Carter Hatti, 84. Evan Fitzpatrick 85-nenkin täällä. Olisiko vielä prosenteissakin kärjessä? 94,5. No helppohan sen on tuolla pelata. Mä en kyllä kuvittele, että mä pystyisin tuolla motivaatiolla pelaa yhtään mitenkään tommosessa tilanteessa, että jos tietää olevansa noin hyvä, mut kun sit niinku ei. Ei. Ei näin. Ei näin, Columbus. Miksi sinä hyväksyit vaihtotarjouksen? Oletko sinä tyhmä? Ottelu numero 4. Joo. Antaa mennä toi eka pudotuspeliottelu AHL:stä ensin näin. Joten nyt lähtee eka erä tasan Gregoria Drazaitella. Sanhossa kuitenkin vie vedoissa. Ei oo kiva lähteä 2-2 tilanteesta taas liikkeelle sarjassa, koska Sanhossa taas pudottaa meidät viime vuonna. Ja tasaisena jatkaa Hertel Duclair. Tää on nyt se erä, missä aletaan ratkaisee tätä sarjaa pikkuhiljaa. Se on joko 3-1 tai 2-2. Ja se on paha. Ylivoima. Ei. Pitäis mennä jatkoajalle tästä. Älä tee tätä. Älä tee tätä mulle. Et sanoo, se tekee joku 2 sekuntia ennen loppua maaliin. Pitääks tää ratkaista näin tiukan kaavan kautta? Ja nyt ei mietitä turhia. Takas nyt se syötöt kohilleen. Tää näyttää yllättävän vaaralliselta. Okei, tossa olisi varmaan pitänyt ottaa kentän vaihto.
No niin, Bennett. Nyt nopeasti sieltä. Nugent Hopkins. Kakkosketjulla on virtaa. Just nostaa mailaa Botti siinä, ettei pääse kunnolla paikkaa. Mitä, tuleeko sit jäähy? Ei kai. Ei tuu jäähy. Tuli jäähy. No niin, McDavid. McDavid ratkaisee tän nyt yksin sen huikealla nopeudella. Siellä reboundi ei tullu. Onks tää Liljegren? Joo, on kyllä semmonen hehtaari kanuna jätkällä ja siitä tulee näköjään San Joselle jäähy. Aloitusvoitot Edmonton vie ylivoimaisesti. Mitä, eikö siellä pitäisi olla hyvin aloittajia? En mä tiedä, mistä tää johtuu. Noniin. Viivovan timer. Blokki tulee vaan. McDavid on tosin kiekossa sen verta tehokkaasti, että tuuppas tänne näin. Ei. Kone on kyllä ärsyttävä. Miten tää Dal Colle on näin hidas? Noniin. McDavid, mut ku ei. Tässä on 1.5 minuuttia ylivoimaa. Nyt pitäis tää Jeremy Ruaan nopeudella nousta. Mitä tää oikein tekee tää Ruaa? Oho! Puljotti! Noin, mulla oli ohjain kiinni pleikassa ja mä nostin sen ilmaan. Kai siellä on virtaa, siellä on 2 palkkia ihan sama. Se oli siinä. Mitä tapahtuu? Se oli joku bugi. Derek Puljotti. Mä en tiedä mitä se sanoi, se pakki jäi kattele siihen, mutta se jäi ihan telineisiin. Ja se meinaa sitä, että jatketaan 3-1 johdossa tässä ottelusarjassa. Ottelu numero 4 tässä sarjassa. Fanin tyytyväisyys on kyllä huipussaan. Ja sitten olemme kotona taas. Ja nyt voidaan lopettaa tää sarja. Hei, jätkät. Pidä joukkue palaveri nyt jostain täältä. Se on kuulkaas jätkät nyt sillä viisi, että meidän on viimeisteltävä tämä ottelusarja, jotta saamme hyvän vauhdin seuraavaa kierrosta varten ja heti. Ja no toi on kyllä aika bullshittia. Dalkolella on sitä asennetta, mistä varaa löytyy pudottaa sitten nähtävästi. Onko täällä tota... Nyt pitää ottaa selville, että vaihtuuko nämä ottelulippujen hinnat jo kesken ottelusarjan? No ei ne kyllä onneksi vaihdu. Ne vaihtuu kierroksittain. Mä nyt tiedän sen, että pitää seuraavaa kierrosta varten vähän nostaa lippuhintoja, koska... Sitten saa lisää rahaa. Sitten se meinaa sitten sitä, että katsomme ensin, miten AHL menee. Että tuosta tuli jatkoaika häviö tuosta ekasta pelistä, mutta siellä saa vielä yhden pelin hävitä kanssa AHL-jätkäläiset. Joten sitten me mennään 5. otteluun tässä ottelusarjassa. Ensimmäisen erän jälkeen. Tasapeli taas vaihteeksi. Berryman, Logan Brown. Ja Edmonton kotihallissa ottaa pelin haltuun vetojen osalta. Toisessa erässä. Tää on ihan kopio edellisestä matsista. Connor McDavid on siellä ja Thomas Hertl myöskin. Ja se meinaa sitä, että me jatketaan tästä nyt sitten hiljattain. Vedot. Siinä on pieni johto, mutta ei nyt mikään massiivinen. Samalla tahdilla peli jatkuu yhä tässä, mutta... Me paineistetaan nyt sen verran enemmän, että pitäisi saada se johtomaali tässä, mutta erot on niin hävyttömän pieniä. Ylivoima San Joselle. Ei tullut vielä. Mennäänkö tässä toista kertaa putkeen jatkoajalle? Älä nyt selitä. Ei kyllä San Jose tekee se. Ne tekee sen maalin, ne on pakko tehdä se. Tähän loppuu. Hyvin tasaisena jatkuu koko ajan. Ja... Ja se on sitten sillä selvä. Pitää nyt koittaa ottaa takas vähän niitä hävittyjä jatkoaikoja siltä edellisen kauden pudotuspeleissä sekä AHL ja NHL puolella, se oli kyllä niin hävytöntä. Se mihin se viime vuoden pudotuspelit ratkes, taisi olla just San Joseta vastaan, oliko muistaakseni. Se oli kyllä niin silleen, että niin kamala ratkaisu. Niin kuin se, ihan kuin se 2010, oliko se nyt se Colorado jatkoaikamaali San Joseta vastaan. Ja ne otti sitä 1-0 voiton silleen, että se kimposi jostain silleen, että Puljujärvi on läpi. Puljujärvi! Mä hävin tän pelin vielä tän takia. Joo, sitten vastaavaan suuntaan. Flefboom.
McDavid ottaa vauhtia. McDavid, ota sitä vauhtia nytteen, sä oot hidas. Noniin, Goldobin, Jobini. Et sä pääse siihen paikoille. Leon Draisaitl, nopeus riittää. Miten noi puolustustietoisuudet vaan riittää noille jätkille? Ja sieltä saadaan katkoa. Puljärven J, riittääkö nopeus? Ja taas seuraavaa ketjua kentälle sitten vaan. Bennett ottaa tästä Sitola ja Duclair snaippaa. Kyllä. Jones ottaa vaan. Mhm. Jatketaanko? Kyllä kakkosketju on niin hyvä, että kyllä siinä kannattaa jatkaa vaan. Vedetäänkö viivalle tällä kertaa? Joo, otetaan suoraan tälle Liljegrenille. Ja taas siellä ihan viivalla pyörii. Mhm. No. Nyt tosin tää vielä parempi aloittaa Hanzalin kanssa. Joten tästä... Aha, Sitoa. Juu. Se oli 50-50 aloitus, niin kone vaan voitti sen sitten. Kone vaan päätti voittaa. Äkkiä paine pois ruoalta. Pärtsi paineista nyt sitten. Ei. Siis tää on niin boloksia oikeesti, tää on niin kauheeta tämmönen, siis... Tää kone vaan heittelee sitä kiekkoa vaan sinne tänne ja sit siitä tulee vaan joku maali. Mä en jää tämmöstä kattelee. Niillä oli oikeesti joku Datsukkikin maalissa siellä niinkö. Sitä on niin konemainen maali, että tota ei ois kyllä ikinä nähnyt missään ykkösdivarissa, jos onlineissa olisi pelannut, niin ei missään tapauksessa. Okei, kaksi ottelupalloa ois vielä. Ois kiva, jos pystyis sitä käyttää niistä edes toisen. Niinku 50-50 chance taas vaihteeksi. Sborilin kokonaisuus vähän pudonnut täältä näin. No siinä tapauksessa otamme sitten Jukka Senan, joka nosti 8-3. Tämä on merkittävä lisäjoukkueellemme. Kun Selänne vaan nousee. Tohon AHL-matsiin varten, niin AHL-jengi saa hyvän vahvistuksen Sborilista sitten. On vähän niinku korkea aikakin, koska en tiedä miten AHL-joukkueella nyt täsmällisesti on ollut oikeastaan mennyt edes. Se sarja on 2-0. San Jose... San Diegolle. Tää vaan on se jännä, miten nää aaltoilee nää simulaatiot. Runkosarjassa oltiin niin hyvää pataa kaikkineen päivinensä. No täältä on se ekaks heti 2-0 ja 3-0 ja sitten vielä 4-0. Hyvä, just näin! Täältä löytyy Hutchinson, Slepyshev, Ralph Jarrett. Mä en oo kattonut se etunimeä aikaisemmin, mutta... Me jatketaan otteluun numero 6 tästä näin. Ekan erän jälkeen. 0-0. Toisen erän jälkeen. 1-0. Ryan Nugent Hopkins sieltä näin avaa pelin. Ja johtoasemasta toiseen. Ja vetoja viedään nyt sillä. Piesi, että vaikka ollaan vieraissa, niin silti... Silti Klefbun pistää heti perään. Mutta tässä tulee kyllä thriller tähän loppuun, koska näyttää, että niitä maaleja voi tulla yllättävän nopealla tahdilla tässä näin. Vetoja vaan viedään. Jos sanoisin, että nyt tasoittaa, niin tää olisi kyllä... Kauheet, mutta ne kyllä painostaa. Ne painostaa sen verran, että toivottavasti tässä nyt ei käy silleen, että... Toinen kierros. Siitä niin. Jones teki kaikkensa, mutta ei mahtanut mitään, vaan Oscar Klefbom lähettää Edmonton Oilersin toiselle kierrokselle. Tämä on tää AHL-projektio. No totti kaksi jatkoaikahäviötä, niin nyt pitäisi kyllä vähän ridiimata itsensä sieltä tämä joukkue. Ekan erän jälkeen 2-1 Gavdin Zboril Carrier. Ja sit lisätään 4-1 Klimas Lepyshev, se oli kuulkaa siinä Slapik vielä 5-1. Nyt ei kyllä kauaa enää San Diego Gullsin tuuri oikein kestänyt tässä, vaan nyt aletaan pamauttaa niitä kovia lukemia tauluun AHL-tiimin toimesta. Voisi vielä katsoa tähän viimeiseen peliin, että mikä oli oikeastaan nämä voimasuhteet. Tää ei katsota vielä, että kuka sieltä tuli vastaan, vaan katsotaan ensin nämä voimasuhteet tässä näin, että 80-7-7-7-1 ja meillä 84-8-2-8, niin kuvastaa kyllä jotain, että kyllä ne kaksi viimeisen peliä, niiden tulokset on kyllä ihan ollut odotettavissa tässä näin. Tää katsottiinkin jo, mutta... Vastustajalla on kuitenkin joku Sam Steel 84, kolme viimeisen, nättinen kolme viimeisen, Kaase.
Ja tämä hyökkäys meille pärjää, mutta kuitenkin Urho Vaakanainen, Brandon Montour, reservipakki. Ja sitten maalivahtiosastolla Heljanko Somik. Tämä maalivahtiosasto on kyllä semmoinen, että just tämän vuoksi niin pitäisi voittaa, koska siinä on kyllä sen verta jo eroa. Joten pistäkääs pojat nyt tästä näin. Vikapeli tässä sarjassa ekan erän jälkeen 0-0, toisen erän jälkeen tasatilanteessa Michael McLeod, Cole Bourne, joten nyt ne vie vetojakin jopa. Mitä kummaa? Ne kaksi jatkoaikahäviöä kyllä näköjään aika tavalla kostautuu, kun ei oma joukkue saisi ylivoimalla sisään. Mitä ihmettä? I call bullshit noista kahdesta ekasta pelistä. Tässä on enää 3 minuuttia. Jätkät hei, menkääs nyt ja hyökätkää. Nyt siitä. Ei. Pitäisikö ottaa kohta vähän toista jätkää kentälle. Ihan vika tikki tosta noin ja... AHL jengi. Mitä? Mitä ihmettä? Ottakaa nyt herran aika kentän vaihdos. Tästä otetaan aloitus. Hävettävää, että näin. Siis tää on tää ennakkosuosikin asema. Gavdin ei oo kyllä mikään on maailman nopea ja on hints. Siinä klima ei mene! Ei mene! Hei! Ei, ei, ei. Ja enää 40 sekuntia. Klima toisella laidalla. Nyt sitä nopeutta pitää kyllä löytyä. Me otetaan aika lisää. This is fucking tense. This... Sitomalla aloitusvoitto tästä nyt ja snaippi. Ja lörtsy siitä. Väärälle jätkälle meni tuo syöttö. Tää on tää gameplayn kirous suorastaan. Eikä maha kyllä mitään. En mä jää tätä kattelee. Tässä. Nää jätkät munas ihan huolella. Logan Stanley. No, nää jätkät on reservissa sitten ihan kivasti käytettävissä. Minä I call bullshit siltä osalta, että se selänteen loukkaantuminen oli se syy, miksi me joudun pistää Fleurin ykköspakkipariin. Ja Fleur on niin huono, sen takia hävittiin jatkoajalla ne kaksi ekaa peliä. Käsittämätöntä möhläystä. Calgary vastaan toisella kierroksella sitten. Ei nää jätkä tansaitse kyllä yhtään mitään. Tää on kyllä niin... No niin, mulla on 14 minuuttia aikaa tässä. Joten sitä varten pidetään taas vaihteeksi joukkue palaveri. Olipa kyseessä, tää on tää aina tää sama laulu, ja miksi noit kannattaa, tai mitä järkeä noit jos ees pitää, jos kerta vaan jätkien motivaatio huononee vaan koko ajan. Ekalla kierroksella kaikki oli 4-2 tai 4-3, että siltä pohjalta. Ja ekan kierroksen oman joukkueen, no, joku McDavid siellä, ootteko yllättynyt? Minä en. Ja Nugent Hopkins, ja eipä täällä juuri mitään yllätyksiä ollutkaan. Siellä on Calgary, Edmonton, St. Louis, Winnipeg, Boston, Islanders, Philadelphia, Rangers. Ja ottelulipusta kun katsotaan, niin eihän nää nyt oo mihinkään noussut. Kummallista. 5 voittoa vähemmän Calgaryllä. Ja taas näkee tämän materiaalista, niin kyllähän meillä kovempi joukkue pitäisi olla taas vaihteeksi. Ei omia jätkien kokonaisuudet noussut vielä mihkään, mutta vastustajalla on kyllä kova pakisto. Giordano Hamilton, joku Robin Salo oikeesti, Green Holden jokipakka. Kadre Monahan shinkkarukki on kova veto sillä. Katsak ei ole vielä kehittynyt edes yli 86 tai edes ykkösketjun hyökkäyksi. No, semmonen. Katsotaan mihin saakka kertaa. Elikkä ensimmäiseen peliin. Antaa paukkuu. Robins...
Mikä toi on? Se on joku suomalainen pakki jossain Kälkärissä, Robin Salo, joka ei varasikäisenä päässyt edes U20-kisa, MM-kisa joukkueeseen. Connor McDavid käytännössä yksin vie tätä joukkuetta eteenpäin niin kuin pitäisikin melkeinpä. Tasasta peliä, vaikka Edmontonilla on kotietu, niin silti Sean Monahan vie Calgaryn 2-1 johtoon. Ja näyttää ottavan tästä ensimmäisestä pelistä voiton, ennen kuin Connor McDavid tekee toisen maalin ja sitten Lillekönen tekee kolmannen maalin tässä saman tien perjantaa. Mitä tässä oikein tapahtui? Mä kerron, mitä teille tapahtui. Tässä tapahtui voitto. 3-2 lukemin ja Connor McDavid on 100% todennäköisyydellä ykköstähti. Mutta Liljegren voittomaali. Aika hyvään paikkaan, etten jopa sanoisi. Siinä on sitä ammattidraftäystä. Tai ammattitankkausta. Ihan sama, miten sen oikein määrittelisikään. Mennään tänne kattele pakkeja 6 viikkoa, koska miksipä se ei. Ja tästä näin momentumi päällä toiseen peliin saman tien. Fanki tyytyväs 98. Miten se on noin tapissa vielä? Ehkä se sit pudotuspeli menestyksestä, mikä ihme menestys. Toisella kierroksella mennään Calgary vastaan, vaikka siellä on päivityksessä 5 varoitusta tai jotain muuta vastaavaa. Joten näin ollen. Avataan peli. Ensimmäisessä erässä Calgaryn 2 maalilla, jotka tuli heti tuossa 2,5 minuutin pelin sisällä. Siitä lähdetään kirimäistä toiseen erään, joka ei auttanut, McDavid Salo. McDavid tehnyt tähän mennessä tämän sarjan 4 maalista 3. Joo, tää oli tässä. 5-1. Robin Salo. Asennemuutoksia alaspäin. Logan Stanley. Tai no, mitäs mun tässä tarvii enempää aikaa kuluttaa yhtään mihinkään. Tää joukkue hävii nyt seuraavat 3 peliä putkeen tässä seuraavan 7 minuutin sisällä nauhoituksessa, niin nehän tässä tarvii sitten miettiä enää yhtään mistään mitään tässä vaiheessa. Tuo oli kyllä hävyttömän huono suoritus. En tiedä mitä tekis, en tiedä yhtään. En vaan tiedä, ei tässä ole mitään järkeä lähteä noita ketjuja muuttelemaan. Ketjuja räknää tässä vaiheessa enää. Pitäisi voittoja saada. Sarja 1-1 vieraisiin, ja tästä näin nopeasti kun kotiedulla Calgary nappasee tästä ne ekasta erästä. Heti 2-0 johdon McDavidin ja Pulliotin. Joo. 2-2 toinen erä, mutta ei sillä väliä, koska 4-2 pelin jälkeen on kuitenkin yhä 2 maalin johto. Vitsi, mä oon kyllä niin huono selostaa tälleen lennosta tämmösiä. Ja 5-2, se meinaa kuule sitä, että se on kuulkaas voitto ja piste. Voisin simuloida tästä loppuun saman tien, mutta nautitaan nyt vielä hetki tästä tulevasta voitosta, joka on niin helppo tuleva voitto, että huhhuh, koska tästä tulee semmonen jyrä, jos katsoo noita vetoja. Ja kotijoukko oli ihan mankelissa, kun 5-2 on lopputulos. Josko McDavid täällä jossain, kyllä se siellä 3. tähtenä löytyy joka tapauksessa. Kato, mä ajattelen, siirtäis Brownin alaspäin, mutta joo, heti 2. tähti seuraavassa pelissä, kun en siirtänytkään. Niinpä. Ja ottelu numero 4-2-1 johto ottelusarjassa. Pistäkää nyt vähän nyt lisää vielä, niin pääsen tästä toisen kierroksen jälkeen vaikka pienelle tauolle miettimään ja editoimaan. Tai no siis en mä nyt vielä ehdi editoimaan, vaan sitten myöhemmin, koska kohta pitää mennä 4 minuutin päästä. Ja sitten palaan, jos tästä tulee toisen erän jälkeen Troy Brower, eli se näyttää siltä, että tässä vaiheessa, että okei, koitetaan tää sarja vetää loppuun tässä näin. Nugent Hopkins tasoittaa, ja mitä se tulee sitten käymään, niin voitto tai tappioottelusarjasta, niin se sitten nähdään. Joo, Monahan. Tee vielä 1 siitä ylivoimalla lisää vielä. Hei, tasottakaas nyt tää matsi. Tasottakaas. Hei. 2.47 jäljellä. Viimeiset sekunnit. Hei, oikeesti.
Meillä on paljon enemmän vetoja kuin noilla. Eikö nää saa edes vetoa kohti maalia tässä viimeisillä sekunneilla? 36 vetoa. Sai yhden vedon. No just joo. Syystä jäi. Olisiko joo, joku Eliotti ykköstähti siellä. Unohdin katsoa niin Kälkärin maalivahdin, mutta ei se Eliotti nyt kauhean hyvä voi olla. Ja sarja 2-2 tilanteessa takaisin kotiin. Pistäkää sitä tineen. Ekan erän jälkeen. Wennberg 1-0. Nugent Hopkins tehnyt kahdessa periaatteessa pelissä maaliin. Ja nyt alkaa olla se paikka, että se on joko sarjan katko tai sitten sarjan tappio tilanteessa sarjassa. Ja ylivoima heti erään alkuun tehkääs. Nyt tästä näin johtomaali. Connor McDavid nostelee joukkuetta sinne sun tänne tässä näin, koska se on ainoa, joka siihen pystyy. Ja nyt pidätte sen, koska niillä on niin vähän vetoja. Me viedään tätä peliä. Me viedään tätä peliä kotona niin pahasti, että ne ei voi tehdä sitä tasotusta tämmöisessä, siis rynnäkössä. Se ei ne saa, oi, ne sai ylivoima siihen loppuun, mutta ei se haeta. Vedot 40-21, se oli kyllä semmoista mankelia. Mason McDonald, se oli kakkosmaalivahti maali, mutta ei se mitään vaikuta kenttäpelaamisen tasoon. Kälkäri oli huono, tai sitten me oltiin niin hyviä. Piste. 3-2 johto ottelusarjassa, ja nyt ottakaas tästä voitto, niin päätetään tää episodi tosi lyhyen kahden kierroksen jälkeen. Joka tapauksessa. Jos tässä tulee nyt kahdesta pelistä putkeen tappio, niin sitten mä puin tän sitten myöhemmin. Mitäs? McDavid, Nugent, Hopkins, Dal Colle ja Petan vaan siis murskaa tässä ekassa erässä. Laukaukset 17-8. Toisessa erässä ne saa yhden maalin, ja tää on kahden maalin peli. Eipäs nyt nuolasta vielä. Ylivoima, tehkääs nyt viiteen siitä. Jos nyt tulee Kälkäriltä kavennus, niin sit ollaan menossa. Menossa kohti helvetillistä loppua. Oho. 3.20 jäljellä Johnny Gaudreau kaventaa 4-3. Nyt Kälkärillä, siis Kälkäri on vetänyt ihan hulluna tässä, jos te olette huomannut tässä erässä. Mutta nyt meillä on ylivoima. Niin jos ei nyt vaikka alivoimamaalia päästettäis tässä. Ja sieltä Puljujärven J. Eka maali tässä sarjassa. Se on kyllä ollut piipussa se jätkä tässä, kun nyt vasta tulee eka maali. Mut se ei haittaa, koska ei ne kahta maalia pysty tekemään tossa ajassa. Vaikka niillä on ylivoima, vaan Jeremy Roa pistää tyhjiin. Ja se on kuulkaas konferenssifinaalit sitten seuraavassa episodituksessa. Kyllä siinä vähän vilun väreet kävi tuossa Kadrön kavennuksen kohdalla. Mutta toi eka erä oli niin tyrmäävä, et ei se haittaa. Koska ottelusarjasta 4-2 voitto. Kahdesta ottelusarjasta 4-2 voitto putkeen. Voisi pitää siis joukkue palaverin mukamassa. Mitä ihmettä? Miksi? Tuo sarja oli lasten leikkiä blö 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 ja oi selänne. Ja vastaan asettuu. Jompikumpi St. Louis tai Winnipeg konferenssifinaaleissa. Runkosarjan mestari vähän ahdingossa ollut Winnipegia vastaan, kun 3-3 on siellä sarjat, mutta toinen konferenssifinaali on Philadelphia, New York Islanders. Ja vastaan asettuu. St. Louis Blues voitti sen 7-pelin Winnipegia vastaan runkosarjan voittaja, ja tää on nyt se kova vastus sitten. Tää on nyt se käytännössä se kovin mahdollinen melkeinpä. Myöhän ei peljätä tässä, vaan lopetellaan tältä erää. Nyt vielä pitää pakko varmistaa tästä, että näiden ottelulippujen hinnat ei ole muuttunut mihinkään. Ei ne vaan... Ei oo. Eipä sitten. Mut se oli kyllä siinä tältä erää. Katsotaan vielä nyt se tilastokeskuksesta, miten tuolla toisella kierroksella meidän jätkät pärjäsivät. Connor McDavid yhä. Jyrää. Nugent Hopkins Draisaitlella. Ja Puljujärvi, no oli sillä nyt yksi maali aikaisestaan. Kin jo. Voisin väittää, että kun Fili jyrää, niin olisiko täällä Claude Giroux melkeinpä jossain, olisi tossa noin, mutta silti täällä on joku Matthew Barzal, New York Islandersista, 90 kokonaisuus jätkä on vaan noussut valokeilaan siellä. Patrick Laine teki 7 maalia Winnipegille playoffissa, mutta ei riittänyt. Ne putos lopulta, ja McDavidillä on myös 7 maalia.
Joten näkemin tältä erää se oli kyllä siinä sitten sillä viisiin. Ja poistumme hiljalleen paikalta. Konferenssifinaalissa nähdään sitten seuraavassa episodissa Oilersin johdossa jaksossa 15.